Ellu Reijähellä tunteet. Tosiaan nyt mä kuvaan yhden mun kanavan ehdottomasti pyydetyimmistä videoista ikinä. Multa pyydetty niin kun koko tämän mun tubetuksen, tämän mun vlogaamisen aikana multa on pyydetty paranormaalista asioista video. Ja mä oon sanonut tässä nyt vajaa kolmen vuoden aikana, että mulla ei ole koskaan tapahtunut mitään paranormaalista. Kunnes yhtäkkiä jostain kumman syystä mulla tuli mieleen, että onhan mulla kerran. Ja se oli silloin, kun mä pelasin spiritismia. Mä voin sanoa, että mä oon kerran mun elämässäni pelannut spiritismia, enkä enää ikinä tämän jälkeen tuu pelaa, en koskaan. Mua ahdistaa puhua koko spiritismista, musta tulee varmaan kauhean vainoharha näitä videon jälkeen, ellei jo videon aikana. Älkää ihmetä, että nyt kikatoin, niin hyppää tonne kattoon, niin musta on vaan tullut tosi vainoharhainen. Mut siis niinkun hyi, okei, okay, mut mä oon luvannut, että kuvaan tän teille, että mä kuvaan sen. Mä haluaisin vielä sanoa sen, että mä ymmärrän, jos te ette usko tätä juttua, koska mä oon sanonut, että ennen kuin mä pelasin spiritismia, mä en koskaan uskonut, että voi tapahtua mitään yliluonnollista tai voi tapahtua mitään outoa tavallaan. Niin sanotusti, että joo, että joskus joku verho liikkuu itsestään ja sitten onkin ollut ikkuna auki, mutta niin kun en olisi ikinä uskonut, että oikeasti voi tapahtua jotain niin outoa kuin mitä esimerkiksi mulle tapahtuu. Mä olin kuullut kaikkea spiritismissa kaikkea outoa, mä olin vaan silleen, että oh, se on vaan niin kuin huijausta. Joten mä tosiaankin ymmärrän, olen itse ollut samanlainen, että mä ymmärrän, jos te ette usko mua, mutta mä tiedän, että tosi monet tuolla varmasti uskoa, koska te olette varmaan itse jotkut teistä pelannut spiritismiä ja ehkä teillekin joskus tapahtunut jotain outoa, en tiedä. Mutta en suosittele teitä pelaamaan, en kehota todellakaan teitä pelaamaan spiritismiä. En mä teitä voi kieltääkään, mutta mä en suosittele todellakaan, niin kuin, ei kannata. Ja mä voin sanoa, että mä en ikinä vielä ollut niin skeptinen mitään asiaa kohtaan kuin spiritismia kohtaan ja henkimaailmaa kohtaan ja kaikkea tällaista kohtaan. Mä oon aina ollut tosi skeptinen niin kuin kaikkea tätä kohtaan. Kunnes mä tosiaan pelasin sitä spiritismiä. Ja jos teitä kiinnostaa aihe ollenkaan, niin kannattaa klikata nyt pois, koska seuraavaksi mennään aiheeseen. Jos teitä kiinnostaa, niin kattokaa ihmeessä loppuun. Mutta nyt mennään aiheeseen. Mä muuten pahoittelen erittäin käheitä ääntä. Mulla on nyt ollut 3 päivää ihan poissa, niin mä oon pahoillani siitä. Eli tosiaan, niin kuin mä kerroin, mä olin kuullut spiritismistä tosi paljon varmaan. Ehkä puolen vuoden tai vuoden aikana ja mä olin ollut aina silleen, että ei toivota totta. Ja sitten mun kaveri kysyi multa kerran, tästä on joku ehkä 3 vuotta. Niin mun kaveri kysyi multa, että haluatko kokeilla. Mä olin vaan silleen eka, että en. Mä vähän niinku tavallaan pelkäsin, vaikka mä en uskonut siihen. Mut sit mä olin vähän epäisin silleen, että pelataan vaan, koska kyllä mä tiedän, että ei tää totta. Että kaikki, mä haluan vaan tietää niinku, tai todistaa kaikille, että kaikki vaan valehtelee niinku. Mun kaveri oli, että okei, no pelataan. No me sit otettiin leivinpaperi, kirjoitettiin siihen. Mä en muista mitä kaikkea, siinä luki yes ja no ja sit jotain kirjaimia ainakin. Ja sit me otettiin lasi, mikä oli läpinäkyvä. Ja sitten me mentiin mun huoneeseen ja laitettiin ovi kiinni. Me oltiin ihan pilkku pimeässä. Meillä oli kai 1 kynttilä muistaakseni. En ole ihan varma tästä asiasta, mutta ainakin muistan, että oli tosi pimeätä siellä huoneessa. Ja sit mun kaveri sanoi, että yksi tärkeimmistä asioista spiritismissa on se, että sä uskot, niin kun, että tää voi olla totta. Ja mä en sitä uskonut siihen. Oli silleen, että joo, et en mä jaksa uskoa, että ei tää toimi, että ihan sama uskonko vai en. Se oli silleen, että no, kokeillaan. Sitten se oli silleen, että mä en muista, että sanoin jotain moi tai jotain, en mä muista, miten me aloitettiin se. Ja sitten me laitettiin niin kun, muistaakseni 1 tai 2 sormea, joko nää 2 sormea tai sitten, että sormea, mä muistan 1 tai 2 sormea, laitettiin lasin päälle. Ja sitten me kysyttiin joku kysymys, lasi ei liikkunut mihinkään. Sitten se sanoi, että tässä syy, kun sä oot uskoa, mä olin vaan silleen, että ei vitsi, tulot sä olevasi joku niin taikuri tai joku taikatemppu. Mä olin vaan, että okei, mä uskon tähän sitten. Ja mä oikeesti mä yritin ja mä jotenkin pystyin selkeästi uskoa siihen. Mä olin silleen, että okei, mä uskon tähän, tää voi toimia. Mutta joo, sit tosiaan mä uskoin sitten siihen jotenkin ja sit laitettiin taas sormi tai sormet siihen lasin päälle ja sit me kysyttiin joku kysymystyyli, että en muista mitä me kysyttiin, mutta joku ihan basic kysymystyyli, että kuka on meidän rakastettu tai mikä meidän rakastetun ensimmäinen kirjain tai jotain vastaavaa. Ja sit mun kaveri sanoi sitä, että ei saa kysyä mitään niinku kuolemasta tai mitään saatanasta tai mitään tällaista. Mä olin vaan, okei. Ja sit se lasi liikkui. Ja mä muistan, että mikä kirja siihen tuli, mutta sitten mä olin silleen, että ei vitsi, sä oot tyhmä, että onko pakko liikuttaa tuota lasia, tuolta sä mainoin tyhmä. No sitten tosiaan me tehtiin uudestaan, kysyttiin sama kysymys, tuli taas sama kirja ja mä olin taas silleen, että hei lopeta nyt täällä liikuttaa tuota lasia, että ei tässä ole mitään ideaa, että mäkin voin niinku ottaa tosta ja kun kauhan nosta silmää ja sanoa, katso se leiju itsestään, kun mä pidän siitä kiinni tyyppisesti jotain tällaista. No sit mun kaveri sanoi, että me päästään irti, että pidä se siitä lasista kiinni, me päästään vähän päästä irti. Mä olin, että okei. Sitten me pidettiin molemmat vielä kiinni siitä lasista. Se liikkuu, mun kaveri päästi irti ja se jatkoi sitä liikkumista, se lasi. Apua, mulla lähti ääni. Ja siinä kohtaa mä olin silleen, mä niin jäin sille tuijottaa silleen, että mitä? Mä ihmettelin, että mitä nyt tapahtuu, että okei, onks mä unta, onks tää totta, niin kuin, mitä, tää ei voi olla totta. Jotenkin mä olin niin kuin, tavallaan niin uskoisia, kun huomasin, että se liikkui itsestään. Mut sit mä olin kumminkin silleen, niin kuin, että ei tää voi olla totta, se oli niin epätodellista mulle, koska mä en ole ikinä siis uskonut tällaisiin asioihin, niin kuin, en koskaan. Sitten me tehtiin uudestaan sama juttu. Ja kun se lasi lähti tässä liikkuu, niin kuin silleen, se liikkuu silleen hitaasti, niin kun kaveri päästi irti. Ja mä pidin sormia ihan paikallaan.
niin se lasi liikkua, niin mun sormet vaan meni sen mukana. Ja siinä muodostui joku kirjain tai joku niin sana tai jotain. Ja mua ikä siinä kohtaa alkoi pelottaa, koska mä tiesin, että tää on totta, koska mä en tiedä itse, että en mä sitä niitä liikuttanut. Niitä sormia mä pidin ihan paikalla niin koko kättä, koska mä en uskonut siihen, niin miksi mä olisin liikuttanut. Ja se oli niin, niin pelottava. Mä oon niin harmittanut, että mulla ei ole tästä videomatskua. Mä olisin voinut todistaa, että siellä olisin laittanut, mutta mulla ei ole tästä videomatskua, koska no tästä on 3 vuotta. Se on nyt toinen syy, koska mulla oli, mä en muista, mikä puhelin mulla oli silloin, mutta kumminkin se olisi ollut niin hyvä, että mulla olisi ollut videomatskua tästä, koska niin kuin... No joo, kumminkin. Me sitten pelattiin sitä vähän aikaa. Kysyttiin jotain ihan basic-kysymyksiä. Ja sitten jotain... Mutta me itse asiassa kysyttiin jotain muuten kuolemasta. Jotain, että milloin... Ei kun me kysyttiin, että muistaakseni, että kuoleks mä tyyli huomenna, ja sitten siihen tuli ei tai jotain. Ja sitten mun kaveri sillä, että aina ei me saatu kysyä mitään kuolemaa. Sitten mun olisi pelottaa, oli sillä, että No, jos me oltiin pelattu sitä ehkä noin, ei me pelattu ehkä 10 minuuttia, ja sitten huoneen ovi avautui. Mä niinku luulen, että se oli joku läpiveto, mä menin heti ulos katsomaan, mutta mä näin kaikki ikkunat oli kiinni, kaikki ovet oli kiinni, kaikki niinku mistään ei olisi voinut tulla läpivetoa. Menin mun huoneeseen, ja jätin sen oven auki. Ovi meni kiinni vähän päästä. Se niinku ei mennyt silleen hitaasti, vaan se pamattikin. Vähän kuin niinku, te tiedätte, kun on läpiveto, että on vaikka oma huoneovi auki ja parvekkeen ovi auki, niin sit tulee niinku läpiveto ja huoneenovi niinku pamahtaa kiinni. Et se oli vähän niinku silleen, mutta mikään ei ollut auki. Ei mikään parvekkeen ovi, ei mikään ikkuna, ei mikään, mistä olisi voinut tulla läpiveto. Et se oli ihan mahdotonta, eikä kukaan ollut kotona kuin minä ja mun kaveri. Sitten mä olin oikeesti ihan pissat housuissa, kauniimmin sanottuna. Mä niinku tärisin, mä menisin alkaa itkeä. Mä olin silleen, että okei, lopetetaan tää. Sitten sanoin, että kysytään vielä viimeinen kysymys. En sitä muista. Niin se oli se, että saadaanko me lopettaa. Ja sitten se henki vastasi, että ei. Ja mä olin vaan silleen, että oh god, kuinka kauan pelataan. Sitten oli silleen, että no niin kauan, kun me saadaan lopettaa. Mä olin, että okei, mä en pelaa tätä enää. Ja siis, oli, siis mun tunne jotenkin oli, siis mun sydän tykytti 1000. Sitten mä mietin vaan, että kohta tuli jotain 10 henkeä ja tuli tappaa mut tai jotain. Ja sitten me pelattiin vielä vähän aikaa ja sitten mun kaveri kertoi, että kun se oli lopettanut ennen kuin oli saanut lopettaa. Kun mä kysyin, että miksei niin saa lopettaa ennen kuin se vastaa joo, se henki. Niin se sanoi, että joku sen kaverin äiti oli kuollut seuraavana päivänä tai jotain, kun tapahtui jotain pahaa. Ja tossa kohtaa mä totta kai sitä, että mä uskoin siihen nyt sit, kun mä olin nähnyt, että oli tapahtunut kaikki autoa. Sitten me pelattiin sitä ehkä vielä joku 2 minuuttia, ja sit mä kuulin kauheat kolisteluun niin täältä olkkarista. Ja mä tiedän, että siellä on kuviteltu, koska me molemmat niin hypähdettiin samaan aikaan mun kaverin kautta silleen, että Sitten mä menin tässä kattoo, ei ollut ketään, mä olin siis on kauheat, kun mä menin kattoo, kun mä vaan mietin oikeastaan, että täältä tulee niin joku tyyliin mana, että joku kauna tai joku tulee vaan mun päälle, ja niin kuin nyt mä näyttää kaunoja täällä joka puolella yäk. Mut niin sit me mentiin molemmat katsomaan, eikä nähty ketään, ja se oli vaan niin outoa. Ja sit niin kun me tunnettiin, kun ihan kun tietysti tuuli käynyt sillä, että se meni sellainen sihahdus, ihan kun joku niin kun äkkiä tietysti kävely meidän ohi. Siis niin kun, mä en osaa selittää sitä tunnetta, mikä tuli, siis siinä kohtaa mä rupesin itkeä. Mä huusin, itkin, menin mun huoneeseen, laitoin oven kiinni, mun kaveri tuli mun mukaan. Koska kumpikaan, se ei, mä en uskaltanut yksin mun huoneessa, se ei uskaltanut olla enää olkkarissa yksin. Hyi, se oli kauheata. Sit se henki sanoi, että me saadaan lopettaa se peli. Ja sit me lopetettiin. Sitten heti sen jälkeen me oltiin lopetettu, ei mennyt varmaan 10 sekuntia, niin mun verho liikkui silleen, niin kuin, ei silleen kauhean radikaalisti, että ne oli tyyli kiinni, meni kokonaan auki, mutta sillä vähän niin kuin liikahti tälleen ja me ei oltu lähelläkään, eikä edelleenkaan voinut tuulla mistään, mutta se liikahti silleen, ja niin kuin koko liikuttaisi sitä vähän aikaa. Ja mä itkin kuin hullu, mä huusin, mä olin ihan niin kuin totally niin kuin paniikissa, mä en ole varmaan koskaan ollut noin paniikissa. Okei, ehkä mä oon, mutta en tollasen suhteen, niin kun, oh my god, oli niin pelottavaa. Sitten jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin se pitäisi polttaa se leivinpaperi, pitäisi heittää se lasi, pitäisi rikkoa se ja heittää se niin kun, pois. Me rikottiin vaan se leivinpaperi, me ei poltettu sitä, eikä me tehty sille lasille mitään. Ja tässä mun kaveri sanoi tyyli, sit me oltiin pelottuneet viikon päästä silleen, että täällä ihmiset olisi tapahtu jotain outoa, että me ei koskaan rikottu sitä lasia. Ja mä en enää muistanut, meillä on monta samanlaista lasia, mä en muistanut mikä lasi se oli, niin mä olin sitten, mä kaikkien näitä lasia voi rikkoa. Ja mä olin ihan niinku kuumotuksissa varmaan, tyyli, siis mä olin monta kuukautta ihan kuumotuksissa, mä en uskaltanut olla yksin kotona, se oli ihan kauheata. Ei sit mun muistaakseni tapahtunut enää mitään outoa sen jälkeen, onneksi, thanks god. Mut kumminkin niin kaikki nämä oudot jutut niin kun tekin sen, että mä en koskaan mun elämässäni enää pelaa spiritismia, en niin kun koskaan. Eli mä voin sanoa, että mä uskon tähän, koska mä oon itse kokenut tän. Ja tämän takia mä en suosittele teitä pelaamaan spiritismia, etenkään sitä on oikeasti säikkyjä. Tai no totta kai säikkyjä, jos niinku tapahtuu kaikkea outoa. Ja siis niinku mä en oikeasti, hyvin hemmetti, mä en enää ikinä halua pelata sitä. Siis mun naapurit on joskus kysynyt, kun mä kerron niille tästä, että hei pelataanko? Mä oon sanonut, että todellakaan. Niinku mua ei saisi pelaamaan sitä enää edes 1 000 000 eurosta. Mä en pelaa sitä ikinä enää. Ja todennäköisesti miksi tapahtui kaikki nämä oudot jutut oli se, kun me kysyttiin kuolemasta, koska se oli väärin. Ei saanut tehdä sitä, eikä saanut kysyä mitään saatanasta tai mitään tällaista. Ja me kysyttiin, että kuoleks mä niinku huomenna tai just jotain tällaista vastaavaa. En muista ihan tasan tarkkaan, mitä kaikkea kysyttiin, koska siitä on tosiaan niin monta vuotta. Mut kumminkin muistan tasan tarkkaan nämä jutut, mitkä tapahtui, koska ne on jäänyt niin tänne mun pääkoppaan. Ja oikeasti tästä on joku 3 vuotta ja mua vieläkin pelottaa väliin mennä nukkuu, koska mä pelkään, että joku mana tai kauna tai joku niinku tulee mun päälle. Tai silleen, että tämän spiritismin jälkeen mä oon alkanut pelkää kauhuleffoja tosi paljon. Mä pelkään ihan
superisti katsoa kauhuleffoja. Niin kuin, että jälkeen on tullut sellainen pelko, että mä pelkään, niin kuin, että jos mä oon kattonut kauhuleffan, mä en ikinä mun elämässä kattoisi yksin kauhuleffaa. En edes päivän, en koskaan, koska mä en pysty siihen ikinä. Ja aina kun mä oon kattonut kauhuleffan, niin vaikka se olisi päivä tai aamu tai ihan milloin vaan, niin mä uskallan mennä yksin vessaan. Siis musta tulee ihan kauhean vainoharhainen. Ja mä tiedän oikeastaan, että varmaan tosi monet teistä ajattelee, että tää on ihan hölynpölyä, että minä höpöttelin tässä jotain ihan omia, mutta oikeasti kaikki tää, mitä mä kerron, on täysin totta. Ihan kaikki, mitä mä kerron, mitä mä itse niin kun olen kokenut. Mä voin sanoa, että mä en olisi uskaltanut kuvata tätä videoa, jos mä olisin yksin kotona, mutta mun veli on onneksi tuolla se huoneessa, että jos nyt tapahtuu jotain, niin mä voin juosta sinne. Mutta oikeastaan, jos mä olisin ollut yksin kotona, mä en uskaltaisi kuvata tätä. Mä rupean nyt kuvittelemaan, että kaikkea tosi outoa, mä kuulen kaikki outoja ääniä ja tällaisia, koska mä kuvasin tämän videon hyhemmetti. Koska niin kuin kaikki nämä spiritismin muistot tuli niin elävästi esiin, kun mä oon tavallaan yrittänyt unohtaa sen, että mä oon pelannut sen. Mä oon yrittänyt unohtaa kaikki nämä pahat jutut. Mä en uskaltanut kertoa, kun tyyli mun naapurille tästä ei ollut ihan kun se tousuisi silloinkin. Niin mä en ole niin kuin halunnut puhua tästä asiasta. Ja heti kun mä puhun tästä, niin kun mä vaan näen ne niin tapahtumat edessä, miten mun verho liikkuu. Mä muistan vielä, millaiset verhot mun oli. Ja oh my god, se on niin kauheata. Siis se oli niin kauheata. Okei, mutta toivottavasti tuli mun velihuoneesta. Mä en tiedä kuulitteko, mutta kuului sellainen puhelimen piirinen. Toivottavasti tuli mun velihuoneesta, jos se ei tullut, mä en tiedä missä se tuli. Okei, mä haluan lopettaa tämän videon, mennä tohon sovelle käpertyn vilti alle ja vaan niinku pelätä yksikseni täällä. Laittaa kaikki valot päälle, nyt alkoi pelottaa. No joo, kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, niin laita ihmispeukut. Jos tahdotte lisää storytimeja, niin kuin todennäköisesti haluatte, koska ne on tosi kysyttyjä, niin kommentoikaa se sinne alas, voitte kommentoida muutenkin. Uskotteko se spiritismiin, oletteko se pelannut, onko teille tapahtunut jotain outoa? Ja se on ihan okei, jos te ette usko, mitä mä selitin. Se on ihan okei, jos te ette usko spiritismiin tai henkimaailmaan tai mihinkään. Se on ihan okei, koska mä en oikeasti uskonut ennen kuin mä itse koin tämän kaiken. Että se on ihan okei, mutta se on myös ihan okei, jos te uskotte. Saatte uskoa, mihin haluatte, koska kaikilla ihmisillä on oikeus uskoa, mihin haluaa. Mutta tosiaan kiitos, kun sä katsoit tämän videon. Muistakaa, että ihan ihania rakkaita, mä rakastan tätä kaikkia. Muistakaa tilaa mun kanava ja heittäkää vaikka videoidettuna alas, jos haluatte ihan mitä vaan. Kommentoikaa jotain. Me nähdään ensi videossa. Kiitos, kun katsoit vielä. Miljoonannen kerran. Hei hei!